kaikille! Se on tuliplinsissä MSP täällä taas. Ja kiitos siellä valtavasti kultainen Lola 12345:lle, kun oot antanut niin paljon lahjoja. Ja... äättömälle puhelin taas. Mä ajattelin avata tämän kultaisen Lolan lahjoja nyt tässä videossa pelkästään. Et sori, säästän teidän muiden lahjoja seuraavalle videolle. Ja antakaa lisää tosiaan. Mut ei tässä muuta, aloitetaan. Eli tulee High Five-kotu. Kiva asia. Sitten tulee lasit, aurinkolasit. Nää oli viime vuonna. Oliko ne viime vuoden joulukalenterissa? Mä en muista. Sitten... nää on ihanat, kiitos! Tosin tulee mieleen Fortnite noista vähän. En Fortniteista välitä. Nääkin on ihanat. Ei. En nyt pukeutuin jo niihin. Sitten... kiitos! Mä ajattelin tässä sen sarjan, että... no okei, tää on kyllä vähän kopioitu. Idean sain Onnimannilta. Et jos tekis sellasen, että mä teen niinku vataukon tai jonkun ukon ja sitten te auttaisitte sitä leveleissä. Ja laittakaa kommenttiin, jos haluatte tollasta ideaa. Lahja, vaan. Mikäleitä, kiitos! Ja mä ajattelin tehdä kamun esittelyvideon, että laittakaa viesti, jos haluatte kamun esittelyvideolla. Sitten, mitäs muuta? Vipin saan ensi vuonna vasta, eli pyytäkää silloin uudelleen kamuks, koska mä tuun saamaan joulun aikaan mun MSP pelaa. Minen tulee hiljentyä huomattavasti, kun mä saan Sims 4 lisäosan sun muut sellaista. Ja sit joka aika saan yhden pelin pleikallekin. Mulla on siis pleikka 4, jos ette tienny. Ja vuodenajat lisäosan saan. Ostan ite. Minä. Tää paita on niin kiteytetty minä yhteen sanaan. Mä oon oikeasti laiska. Kiitos! Tää on ihana. Mä en tiedä miksi kun mä kiitän, niin mun ääni muuttuu korkeammaksi. Ja jos tuutte kommenteihin silleen, että hei tuli, miksi sun ääni kuulostaa erilaiselta, niin tää on mun oikea ääni. Tai no kamera vääristää sitä, mut mä puhun yleensä tällä äänellä. Mähän korotan ääntä niin vähän korkeampaan nuottiin, kun mä puhun täällä tubessa. Et kuten vaan mä huomaatte eron, mun ääni kuulostaa ihan erilaiselta. Eli tämä mä huomasin teidän äsken, eli tämän ja tämän äänen välillä. Ja tämä on mun oikea ääni, ihan vaan tiedoksi vaan ihmisille. Vois lopettaa tämänkin videon kohta. Not for better internet. Mä en tiedä tos yhtään mitään, kun mun jonkun numero on niin alhainen. Olen väsynyt ihminen. Mutta joulu, minä tarvitsen sitä niin. Mäkin tarvitsen sen joulun, se on saa kivoja lahjoja. Ja elämä on
jotain, mikäli et en tiedä. Vois lopettaa tämänkin videon. Mä oon vaan vielä 2 lahjaa. Ja antakaa lahjoja, please. Ei siis ole pakko, että en mä halua pöllittää vaatteita tai mitään. Lupasin niitä netin päivää. Ouch. Täytyy olla. Mä en lopeta nyt tämän videon. Heippa.